Takana kaksi maalia niissä. Kupla seiskalle tuonne Perkkilä oikealla pointilla. Ja hakee Kiljuselle Kiljunen ja Seppälä. Silver viivan päällä tutkijainen. Antaa painetta Seppälä. Seppälä kiekon kanssa peli viivaan. Silver. Valtonen. Kiekon kanssa Perttilä Kiljunen! Ja on se kaunista! On se kaunista, kun nämä jätkät laittavat ylivoimaa pyörimään. Juuso Perttilä petaa ja Oliver Kiljunen pamauttaa siitä kiekon reppuun ja kiekko vantaa 5-2 johtoon ja se ottaa tänään kolme paunaa. Kauden 15 pönttö Oliver Kiljuselle. Katsokaa tätä tanssia. Valtonen tanssahtelee, Perttilä petaa ja Oliver Kiljunen laittaa kädet kohti kattoa. Ja kiekko vantaa 5-2 johtoon. Ja 1.31 on ottelun kolmatta erää jäljellä. Juuso Perttilä, Julius Valtonen tähän maaliin syöttäjiksi.